Kaaviot ovat erinomainen tapa lisätä näyttävyyttä tuohon teidän työkirjaanne ja katsotaan miten ne muodostetaan. Tässä on pari erityyppistä tietojoukkoa. Katsotaan ensin tätä yksinkertaisempaa ja miten siitä saadaan joku näyttävä kaavio. Yksinkertaisesti valitaan aina hiiren vasemmalla näppäimällä vain se tietoalue, mistä kaavio halutaan muodostaa. Sitten meillä on pari vaihtoehtoa. Tähän avautuu tämä pikavalinta ja pika-analyysi on oikea sana. Painamalla siitä saadaan tänne erilaisia vaihtoehtoja, mitä näistä numeroista ja kirjaimista voidaan muodostaa. Näitä tietopalkkeja käytiinkin jo läpi ja näitä erilaisia väriasteikoita. Mennään tähän kaaviot välilehdelle tässä videossa. Nyt tänne kun viedään hiiri päälle, niin nähdään esikatselu, että miltä näyttäisi tuo kaavio näillä tiedoilla, valituilla tiedoilla tässä pikavalinnan kautta. Tästä selaamalla pysty, vaaka, ympyrä tai jotain muuta. Tästä pääsette sitten valitsemaan myös muita malleja. Toinen tapa on valita nuo tiedostot, mennä tänne lisää ja kaaviot. Suositelluista kaavioista painamalla tähän tulee muutamia esimerkkejä, että minkälaisia kaavioita haluatte muodostaa. Nämä samat ovat tuossa äskeisen pikavalinnan alla. Mutta jos tiedätte sen, että teillä on tarkka kuva siitä, että minkälainen kaavio haluatte muodostaa näistä kyseisistä tiedoista, menette tänne kaikki kaaviot kohtaan ja valitsette juuri sellaisen kaavion kuin itse haluatte. Pistekaavioita, palkkia, aluekaavioita, viivaa, ympyrää. Kaikki löytyvät täältä ja tässä näkyy sitten vielä erilaiset vaihtoehdot, millä tavalla noita tietoja voidaan yhdistellä. Käykää näitä itse läpi ja näitä on turha tässä kaikkia käydä läpi, mutta eri tavalla nämä käyttäytyvät sitten erilaisten tietojen kanssa riippuen mitä tietoja meillä ollaan valittuina. Jos painetaan tuosta peruuta ja katsotaan tätä toista taulukkoa. Tässä on jo hieman enemmän tietoa ja täällä on myös laskettu keskiarvoja. Mitä käy jos valitaan nyt nämä kaikki tiedot, mennään tuolta suositellut kaaviot kohtaan. Kuten nähdään, niin täällä tulee nyt tämmöisiä yhdistelmäkaavioita, jossa on eri tietoja täällä alla ja sitten on joku tuo keskiarvo tuolla käyrällä tai suoralla tuolla taulukon sivussa ja muut ovat palkkeena. Ja tämä ei ehkä välttämättä ole se ihan järkevin tapa tai keskiarvo on sitten tuolla sivussa. Joskus nämä ovat ihan järkeviä ehdotuksia, mutta usein tällaisten yhdistäminen ei ole hyvin järkevää. Eli silloin me valitaan vain tuolta nuo osa noista tiedoista, jätetään nuo keskiarvot pois, niin saadaan paljon sitten sujuvampi tästä kaaviosta ja helposti luettavampi. Tehdään vaikka tällainen vaakasuuntainen palkkikaavio, painetaan OK ja nyt nähdään, että mitä tietoja sinne on valittu ja minkä näköinen tämä taulukko on. Nyt ihan tästä ottamalla vasemmalla hiiren näppäimellä kiinni näkyy tuo nuoli joka suuntaan. Painamalla hiirellä ja vetämällä niin saadaan tämä kaavio juuri sinne paikkaan kuin haluatte. Kaavio käyttäytyy samalla tavalla kuin kuva käyttäytyy. Eli tästä ottamalla ja muokkaamalla pystytään vaihtamaan erilaisia ominaisuuksia tänne taulukkoon täällä ylhäällä. Eli rakenne ja muoto, mutta palataan näihin vielä sitten myöhemmin. Tätä kaavion otsikkoa ja muutakin pystyy tästä muokkaamaan ja palataan niihin aiheisiin sitten vielä myöhemmin. Jos painetaan tuosta valittuna tuo taulukko, nähdään tässä, että mistä ne tiedot muodostuvat, eli voidaan tarkistaa, että meillä on oikeat tiedot tuolla taulukossa. Delete-näppäimällä pystymme poistamaan sitten tuon taulukon, jos emme sitä halunnutkaan. Ja nyt vielä näppärä kikka loppuun, jos haluatte nopeasti valita tuosta tietyn määrän tietoa ja siitä nopea taulukko, niin Alt-pohjaan ja F1 niin saadaan suoraan tuo taulukko tai kaavio tehtyä. Ja se tulee suositellun kaavion siitä ensimmäisestä suosituksesta ja muodostaa siitä automaattisesti tämän kaavion teille. Eli Alt-pohjaan ja F1 näppäin.